Mä haluaisin niin olla Hitler tänään. Alright. Siinä olikin Resident Evil 2. Kyllä mä kurkulua. Sitten ne zombit tulee vittuilee mul Raccoon Cityn kadulla. Kyllä mä kurkulua. Hetkinen. Miten toi lamppu voi olla päällä, kun se johto on poik... Unplayable. Mitäköhän tässä huoneessa on? Please. No mitä? Oh my god. Hello. He's right behind you. What? Oh my god. What? Apua, lol. Miksi on niin nopea? Se on mun personal traineri. Saa mut juokse. Hyvää lenkkiä. Patruunat ois kyllä jees. Shit. Where is it? Niinpä. Et sä voi tehdä tolleen. Et sä vittu voi vaan teleport behind you. I'm confused. This is the women's locker room. You are not allowed. Perversi. Toisen kaveri kaivaa sen pelsitte. Älä lähde, Joni! Eikö mun täytyy mennä nyt, Tomi? Ei, älä lähde, älä jätä mua, Joni! Eikö mun on pakko mennä, Tomi? Okei, mä jään sun kanssa. Kiitä meitsille valtikka. Pipup. Holy shit! You can have the knife. Free of charge. I like the other place better. Mikä? Mitä vittu mun piti tehdä tossa? Häh? Mitä? En mä ehtinyt tekee mitään. Here we go! Mamma mia! I'm tired! So long, Bowser! Spaghetti. Easiest boss battle ever. Piri pieni pyörii. Lapset siinä hyörii. Sormet sanoo so so so. Kengän kannat töps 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 töps. Hey, let me get in on this bit. Slurps. Ai, kialareita. Siis mun tulee tommoset niinku tukevast herrasmiehestä, jolla on tollanen ihme suojaliivi. Mun tulee tota Lontoon niissä tubeissa, siis metrossa oli joskus sellaisia ilmoittajia, jotka niinku huusi silleen Mind the gap! Mind the gap! Mit? This is Nighthawk. Come in, Alpha.
This is tofu. Got it. Tofu boy. Tofu boy. Mitä vittu? Mitä mä näen? Ei syö tofu. Jame, do not eat the tofu. Mitä sä edes wobblat? This makes no sense. Tää on nyt se Doomilaakso 3D. Se tunne, kun meet huoneeseen ja siellä on bileet täysillä. Se on Vigil. Nyt Vigil on siinä Hall of Famessa. Sai se. Oho! Wall tamperin! Is he going to do it? Oh my god! He is doing it! Amazing! Houston, the people have landed. Eli K37A-virus. Ketä isän virus? Kun Suomi vaan kaikuu. Ketä? Scientists increase understanding of diarrhea. Tämä on kakkaa. No niin se ilmeisesti on. Joo, se hikoilu kyllä, se on niinku... Maailmassa on 42 miljoonaa ihmistä enää, niin se hikoilu tosiaan, se tekee tässä vaiheessa niinku... Mun maksa räjähtää mun perseestä ulos, ja mulla on jäätäviä syyliä joka puolella mun kroppaa, mut ei hitto tää hikoilu kyllä. Jaa. Tässä on tosi mukava toi kaikuefekti. Jaa. Meni jo läpi, mitä nyt enää väliä on? Pitti bluffaa, mut yksi fasisti ei halunnut. Ai Hitler. Niin, elikkä Wokki olisi taas fasisti. Okei. Mikä se ei todeksi ole? Miksi Rauski pelaa Knife Gameita? Viihdytän itseäni. Se on vaikea tehdä tässä pelissä aina mitään, kun mut vaan leimataan fasistiksi. Sellainen ihan vitun naurettavaa syytökseltä. Olen niin varma, että mua yritetään suolata taas. Tää on niin saat... Voittakaa itse pelin ne, en mä jaksa. Okei, se on taas tämä kulma täällä. Joo, se on tuolla toi Rauskista rikitsi asti on toi ilkeä aksis. Nui. Ottakaas, mä rakennan tähän seinän. Ei me olla jenkeissä. Hetkinen, toi boksi on saman verran nimittäin Rauski. Mitä ihmeen salaliittoteorioita? Siellä on vain yksi name. Tästä voidaan ihan selvästi päätellä, että tuolla on se kulma, missä on kaikki pahitset. Sanon sen verran, kolme tuli. Navy on fast. Siis on Eelul, on totta. Rikitsi ja Navy on varmasti miten pahoja. On voinut tulla kolme kertaa? Tässä on kaksi ja täällä on varmaan jo loput. Täällä on muut kolme. Neljä kulmioita tässä noin vihollisia. Jos Vokilla, mulla ja Navylla on kaikilla tullut kolme. Montaks liberaalikorttia te muut ootte saanut tänne pöydälle? Montako ootte saanut? Jää ihan siellä se paha kulmio! Okay, mitä vittu saa mua sinne kolmioon? Mä just heitin sulle kanssa. No. Tiedätkö se mikä olis loistava loppu tähän? Se Trauski ja vitun Skele onkin ne fasistit. Heittelee tuossa high fiveen samalla kun lätkii kortteja. Vitu Trauski, miksi te sitä ei... Ja mä ammun piksun! Piksu, oletko Hitler? Rip. En ole Hitler. No vittu! Trauski! No vittu! Ehkä mä annan nyt Trauskille 2 korttia. Juu. Ja sit Trauski veto, jos ei se tykkää niistä korteista. No siis mä kyllä sanon todellakin, että mä pistän tän tänne. Te olitte ihan oikeassa sen pahan Akselin kanssa. No Piksu ei muutenkaan luota, ei Piksu luota varmaan kehenkään. No hevähän se sun nostaa. Se on ihan hei. Hetkinen, mitäs tuolla penan edessä lukee? Tunnustuksia. Mut voitit. Mikä äsken sä voitit, Rauske? Mä olin liberaali äsken. Niin se oli liberaali äsken. Oletko liberaalit voittanut äsken? Ei. Hitleri äänestettiin. Onks kui vitun perillä saat tästä miten liberaalit voittaa, kun Hitler astuu valtaan? Selitäpä pena. Oletko käynyt muun muassa kurssilla historia kerran? Ei, en ole. Hei! Otakaa Rogue puhua. Kiitos, pena. Ei kestä. Pena. Pena.
vittu rako. Voi vittu. No, heitä se vaan Rauskille. Rauskille. Oh shit, penis boy. En mä usko, että ei Rauski Hitler. Niin. Ei Rauski Hitler. Mä veikkaan, että Rauski... Kuuluisat viimeiset. Pena Rauski. Me lähdemme vielä samojen jätkien kanssa kuin äskeisessä pelissä, vittu. Ei Rauski voi olla. Mun rupeaa olla sellainen fiilis, että mä katsoin väärin mun roolin tai jotain tässä. No niin, se meni läpi. Rauski on Hitler. Onks se Hitler? Totta kai mä oon Hitler. Mä sanon! Sä haluat skipata. Annetaan kansan päätä. Sä haluat skipata, cover. Joo. Oh my god. Niin, sen takia, koska tulee murder ja me voidaan tappaa skelejä, ei tässä on hiljaa. Joo. Hyvä logiikka, hei. Tää asia, äänestää että on mukavaa. Mä haluun olla siellä kongressin hallituksen tapauksessa, missä kaikki sillä äänestetään nyt näin, niin me voidaan ampua toi yksi. Kameleontti-pelissä kaikille pelaajille jaetaan yksi lippulappunen. Kaikilla muilla paitsi kameleontilla lippulappussa lukee salainen sana. Pelaajat kuvailevat salaista sanaa yhdellä sanalla, joka liittyy siihen. Kameleontti yrittää näiden sanojen perusteella pysyä piilossa ja selvittää, mikä sana on. Joo, mä valmis. Sama. Joo, valmis. Jop. Eli kaikki taitaa olla valmiita. Joo. Mm-hmm. Pimeää. Valot. Lumi. Tumpena! Tumpena! Miksi te teette mulle näin? Valmis. Valmis. Okei, mä oon valmis. Valmis. Kaikki valmiita. Sanonko? Oleskelu. Onks se tosissas? Mä olin kaskilla sellaisesta! Onks se vittu tosissas? Voisi me ottaa vaan uusi rauhi? Noni, mä aloitan. Koulu. Oppi. Mikä? Mikä? Haloo, Rauski. Mitä? Ai minä? Niin, mitä sä sanoit? Moppi. Lumi. Komero. Avaimet. Lamppu. Okay. Yksi paljasti se aika totaalisesti. Aha, okei. Okay. No, skele. Se en ole minä. Se on aika ironista, Skele, että sä sanoit, että yksi paljasti sen, koska... Yes. Niin. Se on Janitor. Mä mietin Janitor tai teacher. Mä sanoin oppi. Ja sit kaikki oli silleen, häh, mitä? Sit mä sanoin, moppi. No, mä mietit, sanoiko se oppi vai koppi vai moppi? Mä olin silleen, ei kukaan kuulu, mitä sä sanoit. Kuulu vai peen. Mitä? Mä sanoin moppi. Jätkät, hei, lololol. Valot. Mä seuraan. Kyllä. Joo. Mehiläinen. Kitara. Menneisyys. Kytää. Disko. Ei. Mitä vittua? Ei toimi noin! Otit kyllä meidän top 1 vammaisen paikan. Tulipalo on kans vähän. Haluutko vähän avata sitä? Niin, noin. Tämän maan asukkaat sytyttivät sellaisia. Ah, joo, kyllä. Niin, minkä sytyttivät? Ei, se on ok. Naiset ei oo. Tämän maan asukkaat sytyttivät. Naiset ei oo. Naiset ei oo ok. Kuulitko se täällä ekana? Tulipalot on ok, naiset ei oo. Temppeli. Niin sit se on mun. Suvor. Basaari. Mä sanon. Mitä? Sä sanot. Mitä? Niin. Taksi. Please kerrokaa mulle, että joku ymmärsi sen mun kommentti. Mä saatan ymmärtää. Jos mä sanon STP. Joo. Okay. I get it. No niin. Okay. Me tiedetään, että siellä on basaari, temppeli, lehmä ja taksi. Siellä puhutaan hyhyhyhyhy. Onks se Kalmontti? Se oli minä vittu! Tiesin! Ei saatana! Oi jumalauta! Oliko se heti allaviivannut toinen, että se olisi idiootti bolsa. Oliko se Delhi? Joo. No kyllä mä sen olisin tiennyt sit. Tosin se, että mä vaan menin silleen Intia, niin se oli kyllä. Mä vittu tiesin sen vittu virtsasen saatanan sinä tuupa paskan, mistä puhutti. Mä ajattelin, että ei se millään voi näistä saatanan... Montaks näitä on? 1, 2, 3, 4, 4 kertaa 4 vaihtoehtoja. Sä arvaat just sen.
Helvetti soikoon. Miksi sä menit just sillä? En mä tiedä, mulla tuli se temppelistä ja basaarista mieleen. Mä ajattelin, että se on pakko olla kuin Intia. Sitten mä olin vaan mielessäni silleen, no pistä sen vittu. Voi vittu, Bey, mitä näytit sen? Joo, mä luulin, että tää oli se vanha. Oh my god. Sori. Mä siis tuli paying attention. Ihan niinku naiset yleensä. Minä olin Hitler. Sadistic seductress. That's my king. No siis. Aika härskiä. Release the Kraken. Swarm. Sign. Life. Who are you? Ketä olet? Holy shit. I'm your worst nightmare! Skullmageddon! Abbott! I'm your worst nightmare, He-Man! I mean, Billy! Time to make a marrow escape! Bound voyage! Time to make a marrow escape. Bon voyage! Kuinka onks nyt on keskellä? Ai. Yks pelaaja kuoli. Onks joku mun kans yläkerras? Mä oon keittiössä. Okei. Okay. Mitä vittu, mistä näit sikiä? Ai. Minä. Mikä toi jo? Minä. Se juoksi oven läpi, mikä oli kiinni! Oh my god, mitä täällä auditoriossa on tapahtunut? Niin? Mä näyttää ihan jenkkikouluun tai jolta. Siinä on vielä 2 000. Siinä oli paha aika, ruvet syömään muroi, vittu! Mä oottu syö AK. Otan se. Rauhoitu! Mitäpä ootte mieltä? Toimiiko? Say what? What? You join us in the county hospital. The latest cow bashing has turned his things look pretty bad. Only a miracle can save. They are powerless to help and now the battle is in Jim's mind. En mä ees ehtinyt lukee puoliin, niin sitä pitäis olla lasten peli, vittu. Ootteks te muuten kuullut tän pelin musiikeista? Anteeks, mitä se... Ampuuks se... Se ampu tonttuja nyt! Sitten kaivautuu noiden perseeseen. +2 science and +2 culture per turn before you settle your first city. Mitä jos mä en ikinä setlaa mun first cityä? Vaan mä setlaan ensimmäisenä mun toisen cityin. Miten sä ajattelit vaikka settlerit? No, eikö mä vaan päätän, että nyt tää on mun toinen city, eikä mun ensimmäinen. Niin sit mä saan jatkuvasti 2 science ja 2 culture. Laitat sen nimeksi toinen kaupunki. Maori kunnas. Teleportti. Voidaan levittää sulle diabetes, mä en tiedä missä sun ensimmäinen kaupunki. Kuka? Se oli se vitsi. Ei sitä oo. Missä sun ensimmäinen kaupunki? Onks sä etsinyt sitä tuolla mantereet? Missä pitus? No mä oon käynyt nää kaikki sun alueet läpi, mutta ei sitä löytyy. Tavattiin just, ollaan kavereita. Mitä sä oot autista? Oha, ei olla enää sitten. Come on. Ei voi nyt peruuttaa tämä. Peruuta mun syliin. Tällaiset valtiokeskustelut sitten. Hei, chatti, varsinkin miehet siellä. Naiset
on kuin hieno viski. Ne vaan paranee iän myötä. Wow. Kurpa kiinni. Oh, viimeinkin. Slurps! Niin hyvä. One of them would hurt our kid. Tässä, hei, mitä saatana, tää tulee tää puukkojunkkari, jos mä oisin saa lohjalla. Mitä? Blowing up like dynamite. Dynamite. On tämä, ammo takasa. Mika! Sori! Siellä oli vihollisia viime. Anteeksi! Paljon painat? 200 kilometriä tunnissa. Pumppa pumppaa. Left hand grip, right hand grip, left hand grip, right hand grip, left hand grip, right hand. Huh, uskomaton gameplay. Kyllä, kyllä juu. Olen samaa mieltä. Oh. Arshu! Iskä, kato tänne! Iskä, kato mikä mulla on! Iskä, kato mun pimppeli! Iskä, kato mun lelu! Fortnite! Onks pelannu Apex Legends? Easy Forense! Saatanan barbababa tuli sieltä. Eikö nyt aika itsestään se... Oh, time to light one up! Holy fuck! Hei! Ei mitään, mä katsoin, että se kävelee siellä telkkarissa. Honey, don't be creeping on daddy now. Joo, mä näin sut. Eksi Paavelu Marjatta, ottaa slipoverin pois. Hei, nyt mä pääsin kukka-oveen. Hei. Hei. Se tunne, kun koetat vaan kävellä kaupasta kotiin ja sun creepy naapuri tulee juttelemaan sun. Hei! Hei! Mikä se on semmonen lintu, kun se on siinä meidän pihassa, kun se on silleen... Onks sulla sokeri? Laita saippua! Mä annan sen takas sit. Hei, vippaa mun 50. Mä en pelaa RY Casino, mä takas mä tuplaan sun voitot. Onks kyllä joku päivä mulla on kahvikeitti, mut mä en oikeestaan käytä sitä, niin mä tarjoilen sulle tietä. Tuu kahvil. Oh my god, mitä sit? Oh fuck, mihin sä sen tunget? Oh, I offer my tongue. Need to restore my daughter's angelic voice. Oh, that is nasty. Why? Mitä sinä teet? Now what makes it so different? We will move on to the final prayer. Oh god, mitä nyt lähtee? Ei! Ei mun kikkeliä! Not the Bennis. I offer up my blood. They got her fight to do. Sit se kikun spiritti silleen. Mitä? I offer up my blood for the sick. En mä saa selvää, ei kelpaa. I offer up my blood! Ei nyt ei onnistu. Ihan vittuilun vuoksi. Mä minua pelottaa! Tärisen katsotaan. Ei jakke piloon! Kato isä! Kato kun nopea mä pystyn juoksemaan! Iskä sä et kato! Iskä kato kun nopea mä pystyn juoksemaan! Saatana, käytätkö taskulampua? Minä on virta päällä. Ja virta päällä! Otteri! Äiti! Sitä. How are your lessons going? Kaula auki. How are your lessons going? Minä olen saatanan palvoja. Perkele. Stop creeping around, Lucius. You're making me nervous. Oops. Well, accidents do happen. I'm sure it's all right. Oops. Well, accidents do happen.
I'm sure it's all right. Oops. Well, accidents do happen. I'm sure it's all right. Vittu, sä olet yks accident. Lo. Excellent. Nice. Wow. Wow. Oh, Nancy! Mun tulee mieleen se semmonen, tiiäks, semmonen limakäsi, minkä pystyy heittämään asioihin kiinni. Oh god! Se oikein... that's nasty! Pöppö tyty ja vittu. En mä teistä tiedä, mun mielestä se teurastaa, eli tosi kaksinaamainen. Tällähän voisi vetää jonkun hirveä speedrunni. Mut ei tähän tää on hyödyllinen. Kornepas. Kuin se noin pitkällä meni? Eihän se pitäis mennä! Mä ihmettelin, kun mun India boy vain katosi! Perkele! I have brought you gifts. Ei mä ehtinyt väistää! Kun se oli liian nopea! Ei edes löydy sanoja. Ei! Ei! Mun avain! Eihän tää koira jäi henkiin! Rokkia sekä myös kokkia. Mun on oikeesti, mun on pakko mennä. Ei! Se pingviini! Se pingviini primas sen miinan! Mä menin ohi! Zombi peittäs! Tuppa soldiers. Itta! Vit! Nyt indiapoika saunoo, se tuo avaimen Icecapesiin, siitäkin eteenpäin, suoraan temppeliin. Ja kaikki naiset saa matkan varrelta suukoon, jokaiselta hutsulta, uskomaton indiaboy. Ei mitään, pysty tekemään kummitus, on ihan patskaillu LOL XD! Jätän, mä saan loistavan idean offstream, liittyen nimenomaan tähän, on kyllä. Tähän... Vittu se ruoska! Toi ei ollut se loistava idea! Ei. Hei! Ei oo totta! Ei, mitä? Mitä edes? Mitä edes? Toi on silleen... Ui. Ei! Miksi se heittää sen? Sen piti olla... Ja tulla mua kohti ja mennä sen pittiin ja kuolla siihen man-eater-planttiin. No mites tässä nyt pitäisi sitten tehdä? Mitä mä teen? Ketä mä voin tehdä? En mä voi tehdä mitään! Vittu mikä ne yks... Vittu siis vittu... Jumalauta mikä 4-1. Let's go get our boy. Mitä mä teen? Miks mä tein näin? It is Wednesday, my dudes. Person who wields the staff of Anubis has control over life and death. Kato joo. Saatto käydä vähän pieni fiba. Mä olin kaatamassa itselleni beppis. Pamahti. Onneksi oli kuitenkin pullo suljettu. Ja nyt se on semmoinen, että jos mä nyt oon avaan, niin sehän kuohuu yli. Mutta mä näytän teille nyt lifehacksin. Kun teillä on pullo, siis kattokaa tätä, kun mä koitan puristaa tätä, niin siis siellä on paineet purkautumassa ulos. Avatkaa ihan pikkasen rakoa tähän ja vetäkää henkeä sisään. Oh
Wow. Jotenkin hirveen hengästynyt yhtäkkiä. Mä niinku tuntuu jotenkin... Tuntuu jotenkin tosi oudolta. Sitten Rauski kuoli ja eli dioksidiin ja teki liisoan tempidioitaa.